Hyvä pointti. Harjoittelu tekee mestarin, eikö totta? Mä tunnen, että kuume alkaa taas nousta. Mä pääsen huomenna tenttiin. En mä olis päästänytkö sua Herran Jumala sinne, saatana. Vittu, sä vietät siellä muutenkin niin vitusti aikaa, helvetti. Ei se tee sulle ollenkaan hyvä. Usko pois. Sen takia susta tuli semmonen nyrtti paskakas. Annapa se albumille yksi lepa tosta jääkaapista. Hei! Varo vähän! Sori. Varo saatana vähän! Vittu, mä oon hyvä jätkä. Vittu. Mulla oli vähän hommat keskenässä. No mulla on. Kumman alas puhuttuista? Voisit panna kaikkia maailman pornonäyttelijöitä vai 100 miljoonaa? No totta kai sen 100 miljoonaa, kato. Mä sijoittaisin heti puolet osakkeisiin ja sitten toisen puolen mä voisin antaa Afrikan köyhille. Mä kyllä tarkoitin 100 miljoonaa nyrkiniskua, naamaa ja pusseja. Hei, Alpo! Multa puuttuu filmejä. Pekkuli! Kuman ottaisit? Pistäisit aivot harikkaan vai olisit pää kolmantena jalkana? Katsos. Aivot näikkaa. Vittu, sille kannattaisi ikinä puhua. Vittu, onko sulla kaljaa vielä?